Meiltä kysyttiin tänään Ylessä, että mikä on meidän lempiasia meidän treenikämpällä. Mä laittaisin ehkä tällä kertaa ton Podomin julisteen piikkiin toistaiseksi, koska en ole tänne mitään kivempaa vielä. Tuohan on seinälippu. Eli Juhon lempiasia. Kyllä mä sen laittaisin ehkä. Soita Juha toi Hate Crew Death Rollin se alku. Se on nakkarilla vedetty. Onko se joku tollain? Joo. Mikäs toi on? No mikäs Tomppa, lempi asia treeniksellä? No saanko mennä kolme? Joo. Mä sanoisin ekaks ehkä toi Guitar Hero. Kitara tuolkaa tossa. Joka on 3 metrin korkeudessa. Joka on muuten oikeesti varmaan 3 metrin korkeudessa. Sitten toinen on toi rumpukavulat ristinä tuolla. Totta. Katkenneet vielä. Se on aika evil. Ja sitten kolmas on nää editöilläkin tässä seinässä levitoivat editöillä. Mä sanoisin, että tää on aika lähellä kyllä sitä vihan kautta, mitä se yksin toivoi Twitterissä. Vihan kautta? Se, mikä on se joku kautta? Toivo siellä, että me ollaan liian iloisia. Tää on yksi tämmönen hashtag ranteet auki. Ai vihan kautta näin hashtag sanottiin, ranteet. Näin sanottiin Twitterissä. Ai mitä se meni? Ai vihan et vähän liian ilasta meininkiä, että Suomi haluu masennella. Täällä on risti väärinpäin ja Podomin Julisteen. Niin ja näille ei ole ilmassa nää kaikki. Mun lempi asia tällä treenikämpällä on tää reikä, joka on tässä ovessa. Reijän salaisuus. Tästä voi eli reikä on tuolla. Voin arvata, että reikä on aika suorassa linjassa tonne. Eli se on mennyt näin. Täällä on tehty tällaista. Sä oot treenannut jotain rumpubiisiä. Joo ja sitten ne on mennyt koko ajan väärin ja sitä aina uudestaan vai. Sitten melkein saanut sen, mutta sitten on mennyt väärin just uudestaan. Sitten viimeinen väärin, toinen kapula tippuu, toinen tästä tonne. Sitten se on mennyt näin. Tämä voi sitten siihen yhden animoida. Joo, ei, mä voin, kato. Mä voin tulla täältä takaa. Mä voin vähän sun olen yli tästä. Noniin. Ja suoraan. Siihen pystyy. Miksi sä heitit sen siihen? Miksi sä teit reijän meidän laulukopin, eli vessan oveen? Sitä en tiedä. Mä oikeastaan tajusin sen päästä sitten, kun mä huomasin, että mitä toi kapula, joka oli äsken mun kädessä, tekee täällä. Mä olin niin vihane. Hashtag ranteetaukki. Onks tää nyt se hashtag ranteetaukki? Vihan taakka. Kyllä.